sehän tuli tuota tämä puutukkurin tuota paketti. Aika on. On painava. Näkyykö tässä tuota paino? 10,3 kiloa. Kyllä kai täällä on tuota tavaraa. Elikkä tämmönen hyvinkin suosittu unboxausvideo. Ja tämähän olikin aika hepposta plastiikkia. Olisiko nuo sakset vähän helpommin? Ei mennyt pitkään kun tuli. Minä silloin tiistaina, oliko se iltapäivää, tilasin ja nyt tuota... Ja se tuli nyt on perjantai, niin tuota... Sehän oli aamupäivän puolella, kun se tuli tekstiviesti tuota, matkahuollosta tuolta Ylitorniolta. Pakettinen on saapunut, mitä täällä on. Puutukkuri.fi lähet. Myyjä, asiakas, tilatut tuotteet. Elikkä täällä on se, mitä on tuota... Kirjoitin tänne vielä lisätietoihin, että asun Ruotsin puolella, mutta noudan tavaran toiselta puolelta jokea Ylitornion matkahuollosta. Ei jää epäselvyyttä, että kun, jos laittaa vaan pelkästä omaa osoitteita, se osoite on Ruotsissa, ei ihmettele sitä. Mutta hyvin toimi kyllä näkyy tämä. Täällähän on. Täällähän on tuota Timko Tools, tekijän työkalu, ja nyt tämä toisin kauhean kuin raskasta. Täällähän on speksejä taustalla. Katsotaan mitä siinä lukee. Tarkentaako se kuin hyvin tuo? Ei näe, kun mulla on tuo. Minä panin nyt ihan kunnon kuvalaavulle tuon. Siinä on. Pitkä liuta on. On tuota rompetta. Näyttä saapi tuota heti laittaa tuota tämä tosi toimi. Minä kävin ilman putsarini ostaa. Tässä kun kävin, pyssyyköhän tuo minun kameratelin. Ilman putsarin kävin autoa ostamassa. No siihen ei nyt varmaan isoja työkaluja tarvii mitä tarvii. Täällä ei ole enää mitään. Tämmönen muovinen. Kylläkö tämä tieten. Toivottavasti tämä kestää pakkasta, kun mulla on kylmä tuo talli. Vähän röyhtää, että kävi rillillä vielä syömässä tuossa aavasaksella. Täällähän on. Mitä täällä on sisässä, kun kilissä ja kolissa? Jaa, täältä on karannut näkki tuota. Mikä tässä on koko, kun on niin pimmeät? 27, se on tuosta. Missähän tuo yksi on? Tuossa. Tämä on varmaan sitten 25, joo. Semmonen latinki. Jumalattomasti on tuota materiaalia.
Nyt se on vissiin kirkkaammillaan tuo ohtavalo. On, siinä on, tuosta on hypännyt näkyy yksi hylsypoo. Siinä on varttituuman väännin 3,5 tuumaa. Sitten on jumalattomasti irtopäitä. Onko noihin sitten joku erillinen väänni, vaan passaako tämä johonkin tuota. Tuossa se taittaa, onko se tuo se adapteri? Joo, tuossa. Joo, ja ihan on lukihteen. Joo, tässä on tämmöisiä irtopäitä. Vangan näköisiä torkseja. Ja sitten mikä se tämä on? Tämä on joku spesiaalitorksi, tämä, missä on tuo reikä keskellä. Passaa siihen. Siinähän on, näkeekö sinne valolla. Siellähän on semmoinen niin kuin jousi tuolla sisässä, että se niin kuin puristaa kiinni sen siihen. Pannaan vaan tuohon, kun se tarttuu kerran hyvin. Joo. Kui hyvin tämä tarttuu kiinni, saapinko näitä ikinä irti? Ei, kyllä. Mutta hyvin tarttuu kiinni tänne. Siinä on pikkuinen semmonen, niin kuin tuntuu vähän niin kuin pykälältä tuo. Ja se on puolen tuuman vääntimelle on tuo. Saanko minä tästä hylsystä irti? Sitten on näitä irtomeisselikärkiä on täällä. On tuhottomat määrät. Täällä on lisää. Eikö nämä ole hylsylle? Eikö tule räikälle? Varttituumaset. Sitten on jotta. Nämä on tietenkin jotta jarrusatulla. Onko nämä ihan torokseja? En tiedä. Sitten on tuota varttituumahylsyjä 4 millistä 14 milliin. Sitten on näitä, eipä näille, kun näille ei tiedä oikeita nimeä. Näitä tähtikantaisia hylsyjä on, mikä tämä on, E4, E24. Täällä on sitten ilmeisesti 3,8 hylsyt, 10 milliä viiva 19. Sitten tuossa on se adapteri, siitä alkaa 1,5 tuuman hylsät. 13 milliä viiva 32 milliä. Sitten on merkinen ilta, aurinko alkaa paistamaan tuohon kimalteleen tuu. 1,5 tuuman pitkiä hylsyjä, 16, ja sitten mikä se tämä on, iso, 22. 3,8 pitkiä hylsyjä, no on väärinpäin, 10, mikä tuo on? Onko tuo 15, on 16, kumpi tuo? 15. Varttituuma 4 millistä 10. Meisselikärjet on siinä. Sitten pyöräytetään vähän eri kantille tämä toinen laita sitten. Lenkkiavaimet 8-19. Jäykkä 1,5 tuuman väännin. Plus tietenkin, että voi käyttää tuota pitkänä jatkovartena 1,5 tuuman räikässä. Sitten on nämä, on, eiköhän nämä on, mahtaa olla tulppa-avaimia, onkohan nämä viralliselta nimeltä. Mennään tuon otsikkolamppu taas päälle. Joo, siellä on kumi. Kumivaste on tuolla
pohjassa, se on siinä kans ja siinä on kans. Ja elikkä näitä on niinkö tulppa-avaimia on 16-21. Ja 21, miksi tämä on 21? Onko nämä? Niin, no jaa, se on pitempi tuo tuohon. Puolen tuuman nivel, 38 nivel. Irrallisia pieniä tuommoisia 6,5-avaimia. Varttituuman hylsyille passaava tuo. Meisseli. Sitten on meisseli. Tämä on ihan mukavan tuntunen kädessä. Irtopäitä. Varttituuman nivel. Varttituuman jatko. Varttituuman lyhyt jatko ja varttituuman pitkä jatko. Sitten on 38. Pitkä ja tuo jatko, niin puolen tuuman lyhyt jatko, sitten on varttituuman tämä T-haravää, niin tämä ilmeisesti on 38 avaimesta adapteri varttituuma. Ja täällä on sitten, mikähän se tämä onkaan. No joo, se ylikuumeni mulla tämä mööpeli. Nyt vasta hoksi, että eihän tämä ole tämä kehys, tämä ei ole mitään muuta kuin suoja. Eihän tämä... Se aina tämä kamera oli päältäpäin kuumainen, niin ummessa ei pääse lämpö poistua. Niin sehän jää tähän mulla tämä homma. Puolen tuuma adapteri näille. Irtokäriin. Siinäpä se taisi olla. Ja sitten. Nämä kyllä tuntuu, että ei ole tuota... Noippako oikein näkyy kamera. On sen verran paljon romia pinnassa. Ei ole ollenkaan sen oloiset, niin kuin joskus aikanaan oli, kun kävit jostain Viltemasta ostamassa niitä mattaharmaita lenkkiavaimia, että piti ensin hiekkapaperilla hioa silläksi niitä, että pystyy käsittelemään, että he eivät repineet käsiä mereslihaa. Nämä kyllä en tiedä, kylläkään tämä autotallikäyttöön menee ja tuommoisen rekan matkassa niin kuin rekan matkaan, niin ihan täyssari. Ei nämä ole mitään, nämä on ihan... Painaa melko lailla nämä hylsyt, ei nämä kyllä näissä rautaa ole. Nämäkin on, niin ei tunnu ollenkaan kyllä hepposilta, että jos painon puolesta tuota vertaa, niin painavempia on kuin vurtihylsyt. Ei siinä mielessä, kun vurtillahan kyllä kestää ennen, mutta jos niin kuin meillä hallilla on vurtin hylsysarjat tai se semmoinen kärry, niin jos siihen vertaan, on painavat on nuo. Toivottavasti kyllä tämä varmasti niin rekan matkan tosiaan tuommoisen normikäyttöön, mitä me tässä joutuu tekemään, jotta ruuvin kiristelyä ja sun muuta. Ja varmaan ihan ammattikäyttö, niin miksipä ei. Henkilöautohommissa menee varmasti ihan täysin, en epäile niinkö ollenkaan. No semmonen. Minä pölyn kansi kiinni, omaiset on nähnyt, niin sitä ruukataan sanoa. Niin, minäpä laitan pakettiin tämän ja lähden tuohon kartanolle, pan kahvit tippumaan. Lähden tuohon kartanolle vaihtelemaan ilmanputsari, hoksin tuossa, että ei tuota, on vuoteen tullut vaihdettua ilmanputsaria, vaihtaa se. Nyt on perjantai-ilta.
8, joo, eikö se on vartin yli 5, mulla Suomen ajassa on kello näkyy kävin tuolla. Niin, niin. Huomenna töitä viikonlopun ajan. Viikonlopun ajan puuta ja keskiviikkoon asti. Torstaina pitää lähteä sitten aamu yö puoli kolme, puoli neljä aikaan varmaan niin tuonne tuon Luuleo ajamaan lentokentälle, se on se Puolan reissu mulle. Eessä se oli 6.50 oli torstaina se lähtö sinne Tukholmaan se eka pätkä ja siinä on muutaman tunnin ootto, oli oikein se joku 2-3 tuntia se ootto ja sitten on Varsovaa on Tukholmasta lento. Sieltä tulee sitten, yritän kuvata filmien, minkälainen reissu se on ja minkälainen kaupunki se on. Semmoinen, vaan minä pyllyn pakettiin tämä ja siirryn tuohon ulkohommiin. Joo. Oh. Otetaanpa siitä tuo filtro de aire. Filtro de aire. Minkälainen homma se on tuota tähän vaihdettu. Häh. Siinähän on tuossa. Mihin minä saan kiinni tuon mööpelin. Tuosta on kiinni. Tuosta on kiinni. Sehän varmaan on. Viisaanko ottaa tuon. Tuon. Letkun nyt tuosta pois. Niin minä luulen ainakin. Katsotaan, löytyykö siihen sopivaa työkalua. Mennään tuohon, okei. Näköisälle. Ei tarvitse tuota ees taas laukkottus. Sehän on törksi. Törksi oli siihen. Onko nämä tippuvaa mallia vai mitä mallia nämä on nämä ruuhit? Eikö taitaa olla, että ne jääpi tyhjää hurruuttamaan tuo? Tyhjää hurruuttelemaan. Missä täällä oli? Tuolla yksi. Aika lämmin on tämä koneen huone. Girgolla ajelemassa. No, joko se on tarpeeksi auki. Pannaan vaan tuohon johto, kun se tuonne tipaille. Olika täällä on. On piilossa ja tuolla oli nurkan takana oli yksi tuota. Yksi oli siellä. Ja siihen tuota, annaanpa tuo. Sitten pitää olla tuota, saapii olla aika iso tuota. Laitaanpa tuo tuosta löysälle. Lähtää helpompi olla. Se mahtaa olla tuolla piilossa olla tosiaan. Piilossa taitaa olla tuo.
Joo, siellä on tuolla putken alla on yksi. Yksi tuota pultti. Ja on näkki, oho, ja se jäi tuonne. Kato, niin se tippuu meikäläisen tuolle. No nyt. Tämä oli vähän semmoinen löysä olon. On tuota, rääkälle on myös päätä. Saa pystyy käyttämään tätä meisseliä myös jatkoa varten. Elikkä 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuusi pulttia. Siitähän se auki. Oho! Onhan se vähän musta. No hyvähän se on vaihto. Ei tämä nyt niin katastrofaalinen ole kuitenkaan. Mitä se oli silloin viimeksi, kun minä vaihdin. No, laitetaan siihen uusi kuitenkin. Uusi kuitenkin, otetaanpa täältä näitä. Se olisi hyvä, kun olisi hallilla melkein pitänyt vaihtaa tuonne. Ja lähteen. Puhaltamallakin tuolta nuo paskat. Hyi. Oliko tämä sinne päänkin? Oohan se. Pitäis katse olla, kun minä tuota sen rekisterikirjaa millään numeroilla kävi hakemassa tuolta. Mikä se on yli Torniolla se alaviippola, autotarvike alaviippola. Noin. No, eikö se mennyt mukaan kunnolla pakko? Miten se jää tuolle? Eikö niin, se on tuommoinen kumireunus, se varmaan tuota. Varmaan tuota litistyy tuonne. Joo. Joo, niin se on kuin vähän painaa. Menee kasaantuu. Tänne on ollut lämmin päivä. Melkein parissa kymmenessä oli lämmin. Vielä piteilee niitä. Muistuttaa näin syksyllä, miksi kesä on hyvää aikaa, kun on lämmin. Sinne joku ajo härpättäjälle. Kaukana moottoripyörän äänestä tuonne. Niin ja tuollahan se on vielä yksi tuolla. Nyt menee oikean kuuluisiin moottoripyöriä toiseen suuntaan. Tämä oli vähän semmonen herkäoloinen tämä.
Tämä. Tässä ei ole niin paljon tuota vastetta. Onko tässä sitten... Ei siinä niinku kohtaa oo, että mille kohtaa se pitää tulla. Vau. Ensimmäinen. Ei se vielä oo valmis tämä minun remontti, kun on tuohjattu. Olisiko se pitänyt jättää vähän putkea irti? Imu ääniä tullut. Kylällä on. Läpit olisi kahtunut, mikä siltä tulee. Ja se siinä pysyy, siinä on melkoinen kaulustus. Ja sitten tuo anturinjohto. Anturinjohto paikalle. Tuo se on mulla ollut, tässä laittaa melkein sitä TPF:n puhdistusainetta. Kun tuossa on hukkaportin kello on tuossa ja niin tuo katse on tuo ensimmäinen tuossa, mikä on tuo anturi, niin tuosta katse vissiin pitää suihkuttaa. Tuo katse on se etupainen anturi ilmeisesti. Saisi tuota kokkeilla, että vaikuttaako ne aineet mitään. Näillä ei ole, näillä vääntimillä ei ole mitään lukitusta tuossa, eikä tietenkään näillä hylsyilläkään ole. Pitää hyvinkin muistaa, että tuota oikeinpäin aukaisee, muuten tulee tuota katastrofi. Tämä on kyllä aika hyvin täällä kyllä kiinni nämä ylälajista kestää. Nyt ne tietenkin solahtaa tässä moottorin päällä. Tyhjenee tuon panssarin päällä. Semmonen oli se öljyvaihto. Eli suodattimen vaihto. Mä viemässä. Röskiksen. Ja naapurin mökkeilijä tän. Siinä on tuossa mun takana on menneet tuosta minun pihan poikki tuu. Siinä on työkaverille mennu tai kollegalle kesärattaat, kun mulla ei 16 tuumaisia oo kesärattaita. Aiko laittaa tuota. Olisiko 3000 ajettu? Hankuukit, niin möin pois. Että tyhjiä ne tulee tallissa. Tallissa tuota tekee. Taseissa. Tämä on tämmönen. Ei tämä isommi. Aika pieni väli siellä on, että ei siellä pääse tuota. Pitäis päästä tippumaan. Tääkö mulla panna tuota... No nyt tuo. Takaronttiin. Täällä on vielä kelekan kävi hakemassa 2 vuotta sitten, niin vielä on puskurit ja kiristysliinat on täällä. Ei se kannata tuota kiireellä pilata näitä. Ja vaikka tarvii joskus. Siinä on muutamia irtoavaimia mulle. Sitten on X1R dieseli polttoaine. Vaelluskengäti osti. Oli tuota Koreteksi kengät oli tuossa Haaparannalla siinä mikä stadionissa. Niin. Oli tuota, poistivat niin edellisen vuoden mallistoon.
Olikohan ne saatana 70% alennuksessa? Ja voin sanoa, että hyvin vähällä käytöllä on ollut. Se oli tuota vähän semmonen niinku heräteostos. Oli sen verran näppärät silmät sillä myyjällä, kun se tuli kyselemään, että mitä tarvit. Vähän sillä tavalla, niin kuin sanoo, kahteli ensin ympärille, että vaelluskenkiä tarvitsee. Niin sanoi, että heillä on tuossa poistomyynnissä justi. Näyttänyt, miten se sattukin. Ja tämä pitää käydä melkein kojottamassa tuonne. Piristikö se yhtä? Se on ollut vähän semmonen tukkoinen. Oil level ok. Mitä se tuommoista on? Ei se aikaisemmin tuossa on näyttänyt tuota ajotietokoneessa tuota oil leveli. Minkään hepulikohtauksen tämä osaan. Vähän tietenkin tuntuu pirteämmältä. Onhan se selvä, kun puhas on viltteriin. Tuleeko tätä takka? Missä asti? Tuli se auto melko kaukana, eli kerkkiä minä en kääntä. Kääntykö kerralla? Ei tohi kokkeella. Ei tohi kokkeella, jos tipahtaa tuota töllönen tuosta asfaltilta pois. Se vähän sillä lailla niin vinkasee terävemmin. Tai kuuluu niinkö... Tjurpo, onko tämä tjurpo? Ei, tämä ei ole tjurpo. Niin kuin Team Ahmassa on. Tämä kokkeilla ihan tuota, mikä tämä oli tämä homma. Tekeekö se uudestaan? Tuo service due valo pitäis tota. Jarruvalo. Ei se nyt näyttänyt sitä. Olipa erikoinen tappas kyllä se. Se. Oil levelin näyttäminen. Jarrupalaa hommahan mulla pitää kans vielä selvittää. Hommata tuota. Täkö se turvallaan luisti ottaa se varmaan? Tarvi enää tuuletella kämppä. Eipä näillä on muuten rullaluistimilla ollut hirveästi tuota käyttö. Tää sauvat hommata ne jonnekin on jossain muuton yhteydessä mulle jäänyt tuota sauvat. Semmoinen. Kahvit olisi valmiina. Minä palan kahvia rystämään ja tuota tekasin tästä jonkunlaisen pätkän. Tilatkaa kanava ja ilmoitukset käyttöön siitä kellonkuvasta ja tykätkää ja jakaakaa ja kommentoikaa ja sen semmoista. Minä alan kahville ja oikeeta telaviineri. Passa. Moro.